No niin, ladies and gentlemen, unboxausvideo. UM Armored Railguard Zeppelin 1:7:2. Let's see. Osaako joku Ukrainaa? No, on siinä muillakin kielillä ohjeet. Ei täällä nyt montaa liikkuvaa osaa ole, ettei tää nyt kauhean vaikea ole. Niin, täällä oli tää maalauskuvio. Tää oli siitä erikoinen, että tässä on toi ikään kuin kuusia tossa ja sitten on niinku lunta naamiomaalauksessa. Sitten on tää osasto. Täällä nyt näyttäisi olevan joku pieni etsiarkki. Vähän pölkkyä, ratapölkkyä, kiskoa. Sitten on tää runkopohja. Siinä se sitten melkein olikin. Verrataan vielä tuohon Honolla-mallin kokoon. Joo. Artmasteri Honolla-malli, joka on ehkä vähän pieni. Avatas. Joo, kyllähän tässä on koko ero aika huomattava. Mitäs nää nyt tässä laittaisi vaikka näin, niin tää Artmasteri on kyllä jotain muuta kuin Honolla. Pienempi. Se huomaa jo siitäkin, että tänne ei mahdu tekniikkaa. On just 16,5 milliä leveä. Täytyy yrittää vääntää tästä toisesta. Tästäkin oikeastaan näkee sen, että tää on niinku mittakaavan mukaisemmin tehty, vaikka onkin isompaa mittakaavaa, että siinähän oli toi nää mitkä nää nyt on, renkaat, niin oli tällainen niin kuin sisässä, ei tuolla ulkoreunalla niin kuin tuossa Artmasterin mallissa. Kysehän on siis tästä hyvin suurella todennäköisyydellä Suomessa rakennetusta panssariresinasta, jota saksalaiset käytti Sallaradalla jatkosodan aikana, ja tähän käytettiin osia sotasaaliskalustosta, muun muassa BA-10 panssariauton torni ja sitten T-20 Komsomolets traktoreiden osia, kuten moottorit. Ja tämä sarjahan on ukrainalainen, Ukrainasta tilattu ja oli ihan sen 12,85 € väärti. Mitä se nyt sitten maksukaan. Ja pöytä on sekainen ja täällä on projektia ja kaikkea vähemmän mielenkiintoista. Ciao!